Ei ole niin helppoa aina. Puolet meidän keikoista on firmakeikkoja, eli ei ihmiskeikkoja. Ja se on mennyt vielä vaikeammaksi sen takia, kun nykyään kaikilla on navigaattorit, niin meille annetaan vaan nykyään osoite ja me ajetaan sinne. Tietämättä, mihin helvettiin me ollaan menossa. Se on viime syksynä Jämsän yläpuolella oli justin ekan kerran tullut lunta metri kerralla silleen tossa. Ja mulla oli annettu vaan osoite ja mä ajoin ja silloin tietää, että on kaukana kaikesta, kun se sähköjohto loppuu. Kun sitä seuraa silleen sähköt jäi. Sitten mä ajattelin, että voiko täällä olla enää mitään bileitä, niin kyllä voi. Siellä näkyy ihmishahmo, joka oli suomalainen mies, pelkät pitkät kalsarit jalassa. Lumihangessa. Mä olin silleen, että älä nyt jumalauta sinä ole mua tilannut tänne. Menen tietenkin hänen kohtaan ja avaan ikkunan, se on silleen, onko se Kivelän Niko? Niin teki mieli sanoa silleen, eikö yksi Jari, joka on menossa helvetin nopeasti tästä ohi? Sanoin sitten, että joo, mä oon Kivelän Niko. Niin se ei sano mulle, että hei, tervetuloa tai kiva, että tulit, vaan se sanoi mulle, ekana mennään saunaan. Ja mitä koomikko tekee siinä vaiheessa? Mitä muuta kuin kiltisti perässä? Se kävelee nökkitietä pitki ja mä ajan autolla perässä silleen. Ei meillä ole mitään rajaa, kunhan pyydät vaan johonkin, totta kai mä tuun. No mä ajattelin siinä lyhyellä matkalla, että okei, ne bileet on siis jossain saunarakennuksessa, niillä on joku kivat synttärit tai jotain. Paskat, kun mä menen sinne saunan rakennukseen, niin siinä ei ole ketään. Saunasta kuuluu vaan se mä oon silleen, missä menee raja? Missä menee raja? Tajusin, kun otin vaatteita pois, että ei mene missään rajaa. Avaan oven, menen saunaan, niin 6 miestä istuu ylälauteilla ja yksi miehistä huutaa, no niin jätkät, tässä on meidän maksettu poika. Eli vaan koskaan ei voi tietää. Koko viime syksyn viimeisimpiä keikkoja oli Kotkassa 22.12. Firmakeikka, 26 henkilöä ja hyvä meininki muuten, mutta sitten 26. henkilössä 2 niistä oli siis tämmöisiä plus 50 rouvia, jotka ei yleensä ryyppää ikinä. Mut nyt ne on vetänyt vähän sidukkaa. Ja ne on ihan silleen Buah! Toinen niistä rouvista katsoo mua koko keikan silleen Ei mitenkään se, että kulmakarva vähän väpättää. Paskat, käsi kävi joka paikassa. Mä ajattelin, että nyt tärkeintä on se, että mä en anna sille mitään energiota takas sille naiselle. Eli siis tärkeintä, että älä katso sitä ollenkaan silmiä. Älä anna sille vaan mitään viestiä. Ja 25 minuuttia menin helvetin taitavasti yli ja ali ja ohitse ja joka paikasta katseet ei kohdannut kertaakaan. Kunnes mä huomaan, että mulla on kauluspaidasta yksi nappi liikaa auki. Otan napista kiinni, avaan sen ja katson samalla sitä rouvaa. Se meni ihan sekaisin se nainen. Se on lavalle asti kuuluu semmonen se on niinku järkyttävää. Mut vielä